No niin, moro, se on Omena Plays täällä taas. Ja tänään kuvataan video, kun pelataan vähän Brawl Starsia. Hyvä, kun tuli tää uusi eventtikin, joka on niin hyvä. Pääset aivan harvinaisia stardroppeja nykyään. Joo, katsotaan mitä kaupassa on tällä hetkellä. Vähän bukaa tää kauppa. Joo, ei oo kaupaskaan mitään erityistä. Mä en oo vielä hommannut pässiänkään. Ehkä tällä kaudella on homma. Tai ehkä joo homma, en mä tiedä. Joo. Tää vähän bukaa mulla. Joo. Ei sit välittää. On hiekka passi. Tai niin joo. Minä katso tehtäviä. Niin voitais ruppaa pellomaan. Hyvin sanottu. Mitä vois tehtäviä tähän? Mitä sitten jos tätä on tehtävä jo. Miks mulla on default shell? Joo. Joo. Liittykää tähän jengiin, jos haluatte. Sen nimi on vain aktiivisesti. Jos sit on, mistä mä sanoisin. Joo, mä en mä tiedä. Ja sitten pelataan. Loppuun, no niin. Tää on vähän merkkiä tosta. Näyttää Ektarin. Oho. Ektar on kyllä vähän yli OP. Toivottavasti sillä on hyperota. Mutta mulla nimittäin. Ei enää hyppää Ektarin päälle. Ja kohta lähdetään karttaan. Ei pitänyt kyllä. Joo, mä haluaisin kyllä oikeasti tehtäviä tehdä. Meillä on tää 22 rankki. Tai siis 21 jos laskee, tai silleen tiputusmääränä. Mulla on 22 rankki, mutta mä oon pistänyt tää pohjalla. Joo, kyllä ymmärrän. Toivottavasti tulee tilaa. Mikä lagi tossa oli? Mennään vähän puskämppään, no ei oikeesti. Luondella bow, sieltä tulee tollasia vastustajijoita. Joo, paljon. Hyvä kun Selly sai kerran striimadolle. Okei, tuonnella bow. Miten mä nutsasin ton bro? Näittekö? Varmaan näette, mutta joo. Oispa superi mulla. Nyt hyperlataus mulla on käynnissä, mutta superi ei tee. Siellä ai. Egdar vs Ektar. Lähtiö. Kato jos mä tiedän tästä. Käyttää mun päälle. Joo. Mun loppuu ammotkin kesken vielä. Tää on tehtävän tehty. 500 polettia siitä nää. Jes, harvinainen stardrop, kun tuli se uusi eventti, jolle niillä, jotka ei tiennyt siis. Kerron tässä siitä eventistä. Vähän se.
Että joo. No niin, vaihdetaan käyttäjää. No niin. Takaisin ollaan toisen käyttäjän parissa. Joo, en nosta säntiä nyt tällä akkolla. Vielä ai niin näyttely. Eeppinen Stardrop. No, parempi se on kuin mitään. Ei parempi kuin se on mitään. Mutta nyt mä erityisesti kerään niitä harvinaisia Stardroppeja, koska niitä tarvii. Jos kuulet tätä omituisia, niin tullaan niillä multaksi. Jos täällä on katsoja edes mulla sitten. Ehkä on katsoja, mulla on vaan 2 tilaajaa, mutta joo. Tilatkaa tää kanava sitten. Vai pitikö toi sanoa videon lopussa? No, aivan sama. Tää on mun minikäyttäjähomma. En tuu käyttää senttiäkään. Tai euro tai 30 ees tai minkä rahaa eestä. Jop. Otetaan joku toinen brawler. Mulla olikin koltti tällä käyttäjällä. Täällä mun miniakol 10 tehotasolla. Ja mulla on Squeaky ja Daryl tehotaso 9. Mut joo. Toivottavasti tulee uusia brawlereita tänään. Ees jollekin akolla. Niin. Ei osannut antaa pissiä kaverille. Sori sitten tosta pausta, niin mun piti yhtäkkiä pausetta. Joo. Toivottavasti joskus tulee näitä uusia brawlereita, mä jaksan enää oottaa näitä. Mä pelataan vähän pelejä, niin joku väärä rämäpää. Oho, mä otin vahingossa väärän rämäpää. No, ei auta mitään, kun yrittää voittaa. Täälläkin. Jollain toisellakin on se Mä otan turhaa hittiä kalkkaripoilta. Sieltä tulee Karli. Ja Karli. Sieltä tulee Voltti. No niin, siinä oli helppo voitto. Tehtävät
tehty, 0 tehtävä. Harvinainen Stardroppeja 50 kolikko. Joo, tiedetään toi tapahtuma. Sitten vähän kolikoita. Mulla on sellainen ongelma mun käyttäessä. Mulla on toisella käyttäjällä liikaa tehopisteitä ja toisella liikaa kolikoita. Mulla on siis mun pääakkolla varmaan 2000 tehopistettä. Joo. Joo. Pelataan vielä yksi peli ennen lopetusta. Tai haetaan tää yksi toinen Stardrop ja siihen päättyy video. No niin, täällä ei ole ainakaan mitään botteja. Jos otin mun minikäyttä isomman kerran. Mutta ainakin koittaa ottaa mut tyrmääntyy niin sanotusti. Oliks toi oikein sana? En mä tiedä. Toivottavasti kukaan hyökkää mun kimppuun. Esim toi Kitti ei varmaan hyökkää. No, tai varmaan ei hyökkää. Ja nimenomaan hyökkäskin mun kimppuun ja sit mä kuolen puskakämpärille. Nää puskakämpärit on joka pelissä ainottavia. No. En jaksa pelaa enää Bravea. Kiitos kun katsoitte, muistakaa tykätä ja tilata. Se olisi videoon. Se on moro.